Terve moro morjes. Flunssa terveiset. Olen flunssassa, mutta eipä se tässä haittaa. Älkää saako flunssaa. Tänään meillä tässä nyt viimeinkin asiaa tästä Itämeren tilanteesta. Siellähän on tosiaankin mennyt 2 kaapelia poikki ja kaasuputki. Ja näillä asioilla on yhteys toisiinsa hyvin selkeä. Ja sitten niin lähdetään pohtimaan näitä muita paatteja, mitä siinä pyörii ympärillä ja tämmöistä. Ja tämän videon, meillähän ei ole mitään poliittista kantaa tässä asiassa, tämä on vaan teknistä mielenkiintoa. Nämä kaikki lähteet ovat kerätty julkisista lähteistä, Marine Traffic, Viron ja Suomen ja Ruotsin lehdistö. Ja tästä on tehty sitten päätelmiä. Tässä on hyvä ehdokas sille, mikä oli syyllinen tähän asiaan, aika selkeä. Jäljet johtavat, kuulette kohta. Se alus, mikä siinä oli se SGV Flot, siinä putken lähellä. Ja sehän on noin 10 kilometriä siitä putkesta oli ankkurissa. Se ankkurointi näyttää ihan niin kuin hyvältä sinällään siinä, että se on tullut ankkuriin siihen. Tämä on aika normaalia laivoilla tämä homma. Että tullaan ankkuriin oottelemaan joko satamaan pääsyä tai sitten vähän keliltä suojaa. Ja siellä oli jonkin sortin myräkkä siellä silloin Itämerellä. Ja se tuuli kierti vähän niin kuin eri suunnista siihen. Ja se nyt näyttää siltä, että se ei suoranaisesti liity mitenkään tähän kaasuputki- tai kaapelivaurioon. Joskin se oli siinä tosi lähellä. Niin, tämän flotin ankkurikuvio, mikä on piirtynyt Marine Trafficiin, niin se ei ole ihan yksiselitteinen. Sehän oli monta päivää siinä parkissa, ankkurissa. Ja nyt kun katsoo niitä tuulia, mistä suunnasta ne on puhaltaneet, se itse asiassa, muistaakseni se kierti se tuuli sillä tavalla, että se oli eka niin kuin kaakko ja sitten se meni niin kuin, lounaaseen ja sitten se tuli pohjoisen puolelta vielä sen jälkeen. Ja nyt kun katsotaan tämän flotin ankkurikuvioon, niin näyttää siltä, että olisi tullut lännestä päin koko ajan. Ja se on vähän kummallista, että mitä siinä on, onko sillä ollut AIS pois päältä jonkun aikaa, onko se tehnyt siinä jotakin retkiä sillä välillä, vai mikä se tilanne on. Jos verrataan sitä tämmöisen normaalin ankkuri GPS-sijaintikuvioon, mikä on koko ajan niin kuin liveenä, mikä on tullut koko ajan tallentunut. Niin jotain kummallista siinä on, koska paatti keikkuu aina ankkurissa, pyörii aina niin kuin tuulen mukaan, saattaa aika isollakin alueella liikkua, riippuu ankkurointin syvyydestä. Joo, ja nyt me unohdetaan tämä flotti hetkeksi tässä asiassa, palataan tuohon seismisiin asioihin ja mitä ne on mahdollisesti kuullut vähän myöhemmin. Puretaan nyt vähän mikä tähän on syyllinen tähän asiaan. Sieltä tuli 2 isompaa rahtilaivaa, konttilaiva, toinen oli ydinvoimakäyttöinen ja toinen ihan normaali moottorialus. Ja tulivat Itämerelle Tanskan salmista ja määränpäänä oli Venäjä. Tässä meillä näkyy nyt Suomenlahti, Suomi, Viro. Ja täältä tuli tämä alus täältä. Ja noin kello 19 Ruotsin aikaa. Tuossa on kaapeli, mikä meni tästä tonne Ruotsiin, Virosta. Noin kello 19 aikaan tämä katkesi tuosta noin. Ja voidaan zoomaa sitä pikkusen sitä paremmaksi. Se on tarkkaan ottaen tuossa se katkeamiskohta. Ja sen koordinaatit näkyy tuossa alalla. Tuossa 59 09 06 ja 02157554. Ja tässä tämä löytyi sillä tavalla tämä tarkka paikka, koska ruotsalaiset tulivat sitä ihmettelemään sitä asiaa. Marine Trafficista otin pätkän siitä sitten talteen tuosta asiasta. No, tämä paatti jatkoi sitten matkaansa, tämmönen 11 solmua. Tästä näin tuli ihan hienosti tää väylää myöten täältä. Tässä on tämmönen niin kuin laivaliikenneväylä. Ja tuli tähän kaasuputken kohdalle. Tässä allahan menee Nord Streamin putket täällä myös. Ja tässä kohti itse asiassa, mentiin vähän liikaa. Tässä on se kaasuputki. No, katsotaan näinkö me Nord Streamin torvet täällä alla myös. Onko mulla tässä nyt ankkuri-informaatio päällä? Noin, ja sen jälkeen ankkurointi-informaatio tossa. Ja näytä syvyydet vielä noin. Niin tässä me nyt nähdään. Ja tämähän tapahtui silloin yöllä 1.20 Suomen aikaa. Kelataan vielä tonne. Tossa kohti. Tässä menee, tämä on nyt se Suomi-Viro kaasuputki täällä. Täällä alla menee Nord Streamin putket tuolla. Ja tossa menee toiset putket tuolla. Noin. Ja tää tulee Suomesta tältä putki. No, se norjalaisten seisminen havainto paikallistui tuohon kohti. Ja tähän Suomi
teki suojavyöhykkeen poijuilla. Ja siitä on mulla videopätkäkin tuossa. Ja kuitenkin tästä se meni yli. Ja se 1.20 se alus oli juuri tässä kohdalla ja se katkesi se putki siihen. Se itse asiassa, se vikapaikka nyt on pikkusen tässä kummalla kohtaa se tässä on. Ei ole tarkkaa havainta, mutta on saattanut käydä niin, että sitä on vedetty sitä putkea ja se on katkennut sitten tältä ylempää tuolta noin. No sitten tämä paatti jatkoi matkaansa ja noin 1,5 tuntia sen jälkeen niin ollaan kohdassa Tallinnan pohjoispuolella. Tässä mennään tuohon, nähdään se sijainti tarkemmin. Tuolla on Tallinna ja tuolla on Helsinki ja täällä menee kaapeli tuolla noin, luikertelee tuolla. Niin se kaapeli katkesi kanssa siinä kohdalla. Tuossa näkyykin tuo kaapeli itsessä. Ja sen jälkeen se paatti jatkoi matkaansa tänne näin. Tämän paatin nimi nyt on Ny Polar Bear, eli Neve Polar Bear. Ja siinä on aika veikeä se, mä en muista mihin maahan se on liputettu se paatti, mutta se on kiinalainen varustamo, mikä löytyy sen nimellä. Ja tämähän ei itse asiassa sen verran näistä liputuksista ja varustamoista, että se ei kerro oikeastaan mitään, mikä siellä on esimerkiksi miehistö. Ja tämmönen jännä juttuhan oli tuossa asiassa, että nyt kun katsottiin sen nettisivuja, varustamon nettisivuja ja sen IP-osoite johti Venäjälle. Mutta todellakin laivoissa menee niin, että saattaa olla vaikka no meillä on Suomen lippu perässä, silloin meillä on suomalainen lainsäädäntö laivalla, mutta sitten liputetaan verotussyistä esimerkiksi jonnekin muualle. Ja sen jälkeen siellä saattaa olla vaikka Panama, joo, no silloin sitten vähän Panaman säännöt siellä. Sen jälkeen siellä voi olla venäläinen tai Filippiinin miehistö tai ihan mikä vaan, tai vaikka suomalainen miehistö. Että näillä ei pidä päätellä mitään näillä asioilla, mikä lippu siinä on ja missä varustamo on. Se miehistö on taas ihan eri asia siellä sitten lopun perin. Joo, eli nyt meillä täsmää niin kuin kelloajat Ruotsin kohdalla, tuolla missä kaapeli meni rikki, meillä täsmää reitti ja meillä on nämä Suomen kaasuputken ja kaapelin vaurioitumisajankohdat ja sijainnit. Ja täsmää ihan täysin tähän tämän paatin reittiin. Ja nyt vielä sitten semmoinen jännä juttu tässä syvyydessä. Kun sanottiin, että se oli niin kuin 70 metrin syvyydeltä mennyt poikki. No okei, tuossa on 70, tässä menee Saksan kaasutorvet täällä pohjalla. Ja sehän on näiden yläpuolella. Eli se on aika helppo koukata tuosta. Tässä on pieni fipa tässä asiassa, on semmoinen pieni kummastus tässä asiassa, että se paattihan on mennyt täältä vähän etelämpää tuosta yli. Mutta vauriokohta on poijutettu tänne vähän pohjoisemmaksi. Mutta tämä 70 metriä tarkoittaa sitä, että siellä on 7 baarin paine jäänyt siihen putkeen, joka täsmää nyt sitten tämän lehdistölle annetun ilmoituksen mukaan, että sinne jäi 7 baaria painetta. 10 metriä vettä aina 1 baari. Ja eikä sinne vettä haluta laskea, jos me avattaisiin tältä Suomen päästä venttiili auki, niin sehän täyttyisi vedellä se putki, ja sitten se olisi piloillaan. Eli sinne annetaan pikkusen painetta koko ajan, tai ainakin se pidetään sulussa, että sinne ei mene vesi sisään, koska se ei ole se vesi siellä hyvä asia, jos se joskus halutaan korjata. Mutta tämä kohta täsmää tämän lukeman mukaan tosi hienosti. Ja se Norjahan oli tehnyt seismisen havainnon siitä. Käsittääkseni se oli tehty myös Suomessa se havainto, mutta siitä ei haluttu aukaista sitä asiaa sen enempää vielä. Mutta Norjahan kertoi heti, että seisminen havainto oli havaittu, mikä oli juurikin tässä kohti. Mutta niiden mukaan siinä on 10 kilometrin heitto, eli se rinki on vähän isompi, missä se oikeasti on. Norjalla on tosi hyvät seismiset laitteet siellä. Hän tarkkailee ympäri maapalloa sitä asiaa, että se mitä missäkin tapahtuu. Ja se vastasi se tapahtuma 100 kiloa TNTtä. Ja nyt sitä voidaan spekuloida sitä asiaa sitten siitä, että kuinka iso 100 kiloa TNTtä on. Mutta se kaasuputki, koska se on putki ja se on niin kuin iso kaasupullo. Se paine, jos siellä on niin kuin 102 baaria ollut, niin kuin näiden tietojen mukaan on, se räjähdys on tai se ei ole räjähdys, mutta se kaasupurkauma on aika voimakas. Ja siitä käsittääkseni voi tulla tämä vastaa kun 100 kiloa TNTtä tai dynamiittiakin jopa, niin se on pikkusen ero. Mutta sitten voi tulla tämä ihan siitä, että se vaan vetään se putki poikki, tai jos se repee se putki, niin sitten tulee aika iso läjäys. Ja nyt on mielenkiintoinen asia se, että tämä SGV Flot on ollut siinä hyvin lähellä ankkurissa.
Ja veden alla äänet kuuluu tosi hyvin. Me tiedetään hyvin, koska tuonne konehuoneeseenkin tulee kaikenlaisia potkuriääniä ja muita. Niiden on ollut pakko kuulla se asia. Et se on niin iso jysäys ollut siinä hyvin lähellä, että se on niin pakko ollut tulla se läpi sinne ääni. Tätä mä luulen, että tätä varmaan tutkitaan tätä asiaa ja koetetaan haastatella miehistöä eri puolille, mitä on tapahtunut. Väittäisin jopa, että se on kuulunut kauemmaskin, että sinne lähellä olevia aluksia, mitä on ollut, niin on kuullut jonkun kummallisen jysäyksen sieltä alta. Ja toi tosiaan se oli voimakkuudelta 1 rihteri, se räjähdys tai tämmöinen seismologinen havainto. Ja kyllä mä sanoisin omasta kokemuksesta, että tuommoinen putki kun laukee, niin kyllä sit aika kova pamaus lähtee. Ja sehän lähtee siellä veden alla se putki itse asiassa, kun se on tuosta tuon Nord Streamin vaurioiden kanssa oli tehty tutkimustyötä, jolloin se putki, kun se vaurioituu, niin se repee yleensä saumastaan auki pituussuunnassa aukeaa kuin sämpylä. Ja silloin valtava paine, niin sehän lähtee, se putki menee, eli se työntää itsensä tosi kauaskin. Niitä kappaleitahan löytyy tosi kaukaa itse asiassa veden alta. Ja se vaan ne häipyy siitä, siinä on niin valtava paine, että se lähtee menee. Ja Viro oli tässä raportoinut asiaa, että siinä näkyy raahaamisjälkiä. Ja nyt on kysymys, että onko ne raahaamisjäljet tulleet sitten niin kuin siitä, että sitä putkea on niin kuin raahattu siellä, vai onko se, että kun se on niin kuin vaurioitunut, niin sitten se on lähtenyt menee, että siitä on tullut raahausjäljet sitten siitä. Kumpikin on mahdollista tässä vaiheessa. Ja tuossa sitten spekuloitiin vaan yhden tutun kanssa tätä asiaa, että mitäpä jos siellä on kumminkin ollut räjähde ja halutaan tehdä tämmöinen kun tietty paatti on kohdalla siinä, että se räjähtää putkia tälleen. Mutta siinä olisi pitänyt laittaa sitten myös näihin kaapeleihin katkaisulaitteet sinne. No helppohan rakentaa jotain mekaanisia saksia, mitkä toimii esimerkiksi ääniohjauksella. Veden alla radioaallot ei kuulu, mutta ne äänisignaalilla toimii, että ne niin kuin menee. Mutta kyllä noi täsmää niin hyvin nuo kohdat tuohon kohdalle, että milloin se on tapahtunut. Ja siinä on veikeä asia vielä, että Nordic Bearin nopeus tippuu 1,5-2 solmua siinä kohdalla hetkellisesti. Kun katsoo tuosta Marine Trafficin statistiikassa, se putoaa hetkellisesti siinä kohdalla. Niin, mennäänpäs kohta siihen, mikä se voi olla, millä se on tehty se asia. On olemassa tämmöisiä erinäisiä kaapeleiden noukkimiskoukkuja ja laitteita. Siihen on rakennettu erikoisvalmisteisia juttuja, millä niin kuin esimerkiksi korjataan kaapeleita. Niitä voidaan nostaa sieltä ylös, mikä tarttuu kiinni siihen. Joku tämmöinen voisi olla vähän parempi vaihtoehto siihen hommaan. Koska se, että jos ankkuri heitään tuommoisessa 11 solmun vauhissa alas, jos se juuttuu johonkin kiinni oikeasti, niin sehän saattaa repiä ankkurikoneiston pois, ellei sitten ketjut katkee. Ellei siellä ole joku sulakesakkeli välissä tai tämmöinen näin. Mutta siinä todennäköisesti on käytetty jotain, sanotaan näin, että asiaan sopivaa välinettä. Tämmöinen ajatelma siitä voisi olla tästä asiasta. Sehän toki on se pohja siinä, kun katsotaan tämä pohja tässä, niin tämä on niinku mutaa, koska näissä kartoissa näkyy nämä, mitä pohjanlaatu on. Tuolla on kiviä, tässä on mutaa. Ja tässä vielä se, että tämähän kulkee nyt sitten Nord Streamin putkien yli. Ne menee täällä alla ja se menee niiden yli tuossa itse asiassa. Että on aika helppo noukata niin kuin tuosta kohdalta. Se on joku niin kuin pohjasta 1,5 metriä korkealla tuossa tämä pienempi kaasuputki, niin kyllähän se helppo siltä on noukkasta tuossa noin. Me pahoittelemme tilannetta sen edellisen videon kohdalla, koska siinä tuli pieni virhe sen putken koon kanssa. Mä selitin siinä kuvatessa, että Suomi-Viro-väli on pienempi, mutta sitten mä itse editointivaiheessa kiireessä kun editoin, niin mä hävitin sen kohan sitä vahingossa pois. Ja tuli käsitys, että ne olisi niin samankokoisia. Ei vaan se kaasuputki, mikä menee Suomesta Viroon, niin se on sisähalkaisita 50, päältä ehkä joku 70-80, koska siinä on betonivaippa. Niin, sitten oli vielä spekulaatio siitä, että tuossa jonkun lähteen mukaan, että se kaasun paine olisi tippunut vähän jotenkin portaittain alas. No okei, se voi johtua siitä, että jos tämä putki on kiskottu, niin se on eka tullut pieni vuoto ja sitten hetken päästä isompi vuoto, koska se putki on ilmeisesti kulkenut aika pitkän matkaa siellä pohjassa kumminkin mukana. Toinen selitys tälle paineen astettaiselle laskemiselle voi olla se, että kun sitä purkautuu niin valtava määrä sitä kaasua kovasta paineesta, niin sehän jäähtyy hirveän paljon. On saattanut tulla jopa jäätulppia siihen esteeksi, ja niin kun ne sulaa, niin sitten se lähtee niin taas virtaa avoimesti pois sieltä putkesta se kaasu.
tällaista. Ja sieltähän on löytynyt joku möykky sieltä pohjasta nyt, joku Savinen möykky KRPn tiedotteen mukaan. Sieltä eilen, kun tämmöinen tiedote tuli tuossa noin. Ja sitä nyt tutkivat siellä sitten, mikä se mahtaa olla. Että löytyykö sieltä nyt jotain tähän ilkivaltaan, sabotaasiin tehtyjä asioita, vai onko siellä joku vanha syvyyspommi sitten, en tiedä. Mutta tätä seuraamme. Niin ja sitten vielä hauska tähän tuossa on trollijengi koittaa työntää kanavalle teoriaa siitä, että se olisi suomalaisten oma alus, että Suomi haluaisi itse tehdä omalle porukalleen tällaista niinku paskaa tai jäämurtaja, mikä oli koeajolenkillä sinne. Se on mennyt ihan eri aikaan. Jos te törmäätte Suomi 24 tai vauva.fi-palstalla tähän, että se on suomalaisten oma alus, niin voitte ihan itsekin katsoa sitä, jos jollain Marinetraffikin pääsy. Se on ollut ihan eri aikaa siinä. Terveisiä vaan Moskovaan. Me suomalaiset ollaan sen verran pieni jengi, pieni kansa, että kyllä me tiedetään, mitä täällä ihmiset tekee. Mutta tässä tämmönen infopaketti tähän asiaan, ja kysykää, jos jotain kysyttävää, ja teille oikein hyvää sunnuntain jatkoa. Minä lähden niistämään nenää ja juomaan teille. Palataan.